Moikka moi! Mä oon Veera Tiiva ja sä kuuntelet mun Dreamhouse-podcastia. Tää ei ole podcasti asuntosijoittamisesta, vaan itseesi sijoittamisesta. Täällä me puhutaan ihan perus arjen tajanomaisuudesta, oman todellisuuden luomisesta eli manifestoinnista, elämän opeista ja overall kaikista hyvistä jutuista. Ja totta kai me sivutaan ajoittain myös astrologiaa. Tällä matkalla mä oon sun paras kaveri, vahvana ja haavoittuvaisena, opettajana ja oppilaana. Tosi samanlaisena kuin sä, mut silti minuna. Tervetuloa Veera Tiiva Dreamhousen taajuudelle. Heippa vaan kaikille ja tervetuloa taas kuuntelemaan uutta Dreamhouse-podcast-jaksoa. Ihana nähdä, ei kun siis tietää tai jotain. En tiedä, mitä mun pitäisi sanoa. Ihana, kun sä oot siellä kuulolla. Ja mä toivon, että sulla on kaikki elämässä silleen edes melkein hyvin. Mulla on ainakin. Musta tuntuu, että tää kevät on ollut niinku ehkä paras kevät, mikä mulla on ikinä ollut. Ja mä toivon, että jos sulla ei ole ehkä ihan sama vibe, ehkä tää podcasti on auttanut sua jollain tavalla. Tai sit ei, mutta joo. Kiitos kaikista ihanista viesteistä taas aiempiin jaksoihin liittyen. Ja lähdetäänpä sitten katsomaan, että mitä Veera on teille tällä kertaa kehitellyt. Tänään me puhutaan läsnäolosta ja hetkessä olemisesta. Ja mä tiedän, että tää on ehkä niinku yksi maailman tylsimpiä aiheita. Vähän niin kuin itsensä rakastaminen, niin samalla lailla semmoinen tylsä aihe. Ja niinku se, mitä mä tarkoitan sillä tylsyydellä, on se, että ainakin tämmöistä niinku ihmistä, joka on semmoinen ollut ainakin hirveän dopamiinihakunen ja semmoinen, että mä oon oikein identifioinut itteeni vielä vähän semmoiseksi kaoottiseksi tyypiksi ja semmoiseksi jotenkin, että mä oon aina koko ajan mennyt ja mä aina ajattelen kaikkea ja mulla on ollut tosi vaikeeta olla hetkessä läsnä. Pysähtyminen, rauha ei todellakaan ole ollut mitään mun niinku arvoja elämässä. Niin kuin sanotaanko sille aikaisemmin siinä vanhassa Veerassa, joka kuoli tuossa 21 loppuvuonna tai 22 alkuvuonna, anyway. Ja mä halusin kertoa teille siitä, että miten mä näen, että meidän täytyisi ymmärtää, että mitä se läsnäolo on, mitä se tarkoittaa, mikä sen oikea merkitys on, mitä se tarkoittaa tämän meidän esimerkiksi tulevaisuuden luomisen ja manifestoinnin kannalta, se, että me ollaan hetkessä, eikä jossain menneisyydessä tai tulevaisuudessa, niin lähdetään puhumaan vähän näistä asioista. Mä haluan aika kertoa vähän mun taustoista tosiaan, että mä oon ollut semmoinen tyyppi, jonka on ollut ihan hirveän vaikea just vaikka keskittyä koulussa. Ja niin kuin turhaa tässä alan jeesustelemaan, mulla on edelleen vaikea keskittyä välillä. Ja se niin kuin, mikä se on, niin kuin attention span, keskittymiskyky, se niin kuin jaksamo minussa, niin se ei ole hirveän pitkä, vaan mä joudun edelleen niin kuin tekemään paljon mentaalista työtä sen kanssa, että mä oikeasti olen tietoinen siitä ensinnäkin, että mitä mä teen, kauan mä teen, miksi mä teen, you know. Mutta se, että mikä siinä on ollut se niin kuin shifti, mikä on tapahtunut, on se, että mä niin kuin tiedostan, miksi on tärkeää, että mä teen asiat tietoisesti ja on tässä hetkessä. Mulla on ollut ihan hirveän yliajatteleva mieli. Tosi yliajatteleva mieli, tosi ahdistuva. Sitten mä oon vähän puhunutkin aiemmin. Mulla on ollut aina niinku semmoista, sanotaanko tämmöistä niinku preventatiivista ajattelua. Eli mä oon ollut taipuvainen kaosajatteluun. Mä oon paljon ollut niinku tulevaisuudessa. Ja kun mä oon ollut siellä tulevaisuudessa, niin mä oon myöskin pelännyt paljon asioita, mitä sinne voi liittyä, mikä kaikki voi mennä vituiksi. Ja lähtenyt niin kuin helposti katsomaan tulevia asioita sitä kautta, että mulle ihan taatusti käy jotenkin huonosti. Ja tää on ollut niin semmoinen ristiriitainen osa mussa, koska toisaalta mussa on aina myös ollut se puoli, joka on niin kuin uskonut ja halunnut uskoa siihen, että kaikki menee kyllä ihan hyvin. Kyllä mä selviinkin tästä. Otetaan tässä vaikka nyt esimerkiksi se, että mä olin just
tai on ollut tässä luennoimassa, live-tapahtumissa. Ja jos miettii vaikka tätä työtä, mitä mä teen, että mä koulutan ja mä puhun ihmisille, niin se aiempi Veera olisi aina kelannut etukäteen, että mikä kaikki siellä voi mennä penkin alle. Ja että kauheita, että sit mä sanon tälleen väärin ja mä en varmaan osaa puhua ja mä en varmaan sit tälleen ja sit kaikki menee tolleen. Ja mä oon elänyt siellä tulevaisuudessa joskus jopa niin kuin viikkoja etukäteen. Ja mitä lähemmäs me mennään sitä hetkeä, mikä siellä tulevaisuudessa on odottanut, niin sitä intensiivisemmin mä oon alkanut luomaan tätä kaaosta ja sitä kautta irtaantunut siitä hetkestä, missä mä oon, koska mä oon vaan kiinnittänyt mun huomioon siihen, että mitä siellä tulevaisuudessa odottaa, okei? Eli mä en ole todellakaan elänyt hetkessä. Ja toinen puoli mussa on sitten ollut sellainen, että mä oon myöskin luupannut menneisyydessä. Mä oon luupannut menneisyydessä silleen, että mä oon paljon esimerkiksi ihan vaan puhunut sitä, että mitä mun taustoihin liittyy. Mitä ikäviäkin asioita mulla on tapahtunut ja minkälaisen polun mä oon kulkenut ja mitä niin kun, esimerkiksi yksi iso oppi, mistä mä haluan nyt puhua vähän enemmän, on se, että mä oon aika varma, että mä luuppaamalla menneisyyttä mä aiheutin oman masennukseni. Ja mä tiedän, että on niin kun varmaan taas tulen arka aihe, mutta I'm here for that selkeästi. Mutta se on ollut ihanaa muuten, minkälaisia viestejä te olette laittanut, että viime jaksokin oli semmoinen, että tai sain esimerkiksi yhden viestin, jossa luki, että ensin triggeröity ja sitten on sillä että sä voi noin sanoa ja sitten mä puhun vähän lisää, sitten onkin sillä että mitä ihmettä, että toi onkin totta. Niin ehkä tässä on nyt sama juttu, mutta okei. Mä luulen, että mä oon luonut mun masennuksen luuppaamalla mun menneisyydessä. Ja tätähän se on. Masentuneet on kiinni menneisyydessä ja ahdistuneet on kiinni siellä tulevaisuudessa. Siksi mä sainkin tämmöiset tupladiagnoosit. Eli mä olin vaikeasti masentunut, jolla oli kroonistunut ahdistuneisuushäiriö. Joten niin kuin I nailed it molempiin suuntiin. Mutta mä elin ja luuppasin mun menneisyydessä tapahtuvaa, mua traumatisoivaa aikaa ja ihmissuhdetta. Ja mä puhuin siitä aktiivisesti toisille ihmisille, että mitä tämä esimerkiksi yksi tyyppi teki mulle, mitä se herätti mussa. Ja mä olin ehkä aika taipuvainen niin kuin siihen, että mä oikeutin itselleni sen ns. Niin kuin paskan olon niistä asioista, mitä mulla oli tapahtunut, koska mä en selkeästi pystynyt mennä eteenpäin siitä mun menneisyyden tapahtumasta. Okei, ja tämähän on siis täysin inhimillistä. Mä haluan sanoa, että se on täysin ok, se on täysin inhimillistä ja ymmärrettävää, että ihminen masentuu. Varsinkin tämmöisessä yhteiskunnassa, jossa meillä ei tarjota yhtään keinoja selvitä vaikeista tilanteista, niin kuin itse. Me ei esimerkiksi koulussa opita minkäänlaista niin kuin hermoston resetointitaitoja. Me ei juurikaan opeta tunnetaitoja, paitsi kun mulla on nyt niin kuin aikuisia opettajia ystävinä tai tuttuina, niin heiltä olen kyllä kuullut, että nykypäivän lapsille esimerkiksi opetetaan tunnetaitoja, mikä on tosi hienoa. Vanhemmat on valveutuneita tässä, mutta se, että mikä niin kuin esimerkiksi mun ikäryhmän ongelma on just se, että meidät on opetettu menee kaikesta vaan läpi, ja varsinkin meidän vanhemmat ja varsinkin niiden vanhemmat, mutta se, että mikä siinä on, niin samaan aikaan kun meille on annettu lupa tuntea ja näyttää tunteita, näyttää herkkyyttä, näyttää haavoittuvaisuutta, olla vähän aidompia, mä väitän, että varsinkin mun ystävyyssuhteissa meillä on aina ollut semmoista niinku tunneavoimuutta. Mutta se, mikä tässä yhteiskunnassa on ollut se ongelma, on se, että kun me ollaan saatu NS-lupa näyttää tunteita, herkkyyttä, keskeneräisyyttä, niin meillä ei silti ole niitä välineitä ratkaista sitä meidän tunnekriisiä ja ongelmaa, koska kukaan, tai sanotaanko näin, että suurimmalle osalle ihmisistä ei ole annettu niitä työkaluja ja välineitä selvitäkseen vaikeista elämänvaiheista,
jolloin me jäädään helposti jumiin sinne menneisyyteen, koska ei meidän mieli pysty päästämään irti niistä asioista, mitä on tapahtunut. Me ollaan opittu rankasee itteemme, me hävetään sitä, mitä meidän menneisyydessä on. Häpeä on meidän tosi iso semmoinen niin kuin rajoittava, tai häpeä luo tosi isoja rajoittavia uskomuksia itsestämme, meidän kyvystä, mille ikinä. Mutta anyway, ja se, että me ollaan siellä ja meillä ei ole keinoja niin kuin parantaa itseämme siinä hetkessä, niin ei ole ihmekään, että me jäädään sinne jumiin, okei? Okay? Mutta mä siis luuppasin näitä asioita sieltä menneessä ja mä aloin kertoa siitä itselleni tarinaa. Mä aloin kertoa siitä tarinaa myöskin mun ystäville, että miten raskasta mulla on ja miten tämä asia on tälle ja tälle. Mä kävin terapiassa ja terapiassakin vielä kaivettiin vähän enemmän jostain lapsuuden sydänjuurista asti jotain niin kuin ongelmaa, mitä mä väitän, että siellä ei oikeastaan alkuunkaan edes ollut, vaan mun mieli halusi löytää sen syyllisen jostain sieltä mun lapsuudesta, koska mun mieli etsi totta kai niin kuin turvakeinoja. Se, mitä silloin tapahtui, kun mä olin tosi masentunut, niin mä halusin vaan jotenkin niin kuin saada jotain, mistä ottaa kiinni. Ja silloin mä jäin jumiin siihen itse ongelmaan. Okei, no sit mennään ajassa eteenpäin. Elämä muuttuu, tulee vähän enemmän valoa, tulee niin kuin kirkkautta. Mä tutustun uusiin ihmisiin. Ja mä huomaan, että miten oikeastaan niin kuin, miten mä lähtisin avaa tätä? Tiedättekö, kun me tutustutaan uusiin ihmisiin, tälleen, sä tapaat jonkun uuden tyypin. Me aika paljon lähennytään sen meidän menneisyyden kautta. Mä ainakin itse on semmoinen. Mä en tiedä millainen sä olet, mutta se, että miten mä oon tutustunut uusiin ihmisiin usein on sitä, että moi, mä oon Veera ja joo, mä teen tämmöistä juttuja ja näin. Ja sitten kun lähdetään niin kuin luomaan sitä tiivistä, syvää suhdetta siihen toiseen ihmiseen, niin se on tullut sen niin kuin traumadumppaamisen kautta ja sitä kautta, että okei, että nyt mä kerron sulle, mikä on satuttanut mua eniten ja sun pitäisi olla otettu siitä, että sä saat kuulla sen. Mutta se, että mitä tämmöisissä asioissa helposti tapahtuu, ja tämä on siis mun teoria, ja tämä on mun kokemus elämästä, ja mä en sano, että tämä on absoluuttinen fakta, vaan sä voit miettiä tätä. Koska tämä herätti mun aivot ja mun ajatusmaailman sillä lailla, että wow, mitä ihmettä. Mutta se, että sä oot niinku lähestyt toisia ihmisiä tota kautta, niin sä vahvistat sitä sun menneisyyden kokemusta. Sun aivot ei tiedä, että se on tapahtunut joskus. Se ei tiedä, että se on tapahtunut joskus, vaan kun sä lähet sun mielessäsi palauttamaan jotain traumaattista kokemusta tai sä luuppaat, sä sanot sitä, että joo, mä oon tosi masentunut ja mulla on nämä asiat tuolla ja on tälleen tapahtunut ja mun lapsuudessa tapahtui tälleen, niin joka kerta kun sä ajattelet noita asioita, niin sun keho ja aivot reagoi tohon hetkeen niin kuin se olisi tässä hetkessä. Koska sun keho ja sun aivot ei ymmärrä, että se ei ole tässä. Okei? Okay? Eli siinä on ihan tämmöinen niin kuin, sä luot sun keholle uuden stressitilan. Siinä on yksi syy, miksi meidän olisi hyvä oikeasti oppia päästää meidän menneisyydestä irti. Ja hyväksyä, että eihän se niin kuin ole sinä. Sen ei tarvitse olla tässä hetkessä sinä, vaan sä itse päätät, mitkä tarinat sä kannat sun mukana. Totta kai traumat on traumoja. Traumat traumatisoi, ne muuttaa meidän aivokemiaa, ne muuttaa meidän hermostoa, ne muuttaa meidän kykyä ajatella järkevästi, ne muuttaa meidän kykyä sietää esimerkiksi stressiä tai kriisitilanteita. Totta kai traumat täytyy hoitaa. Ei se ole sillä, että mä sanon sulle, että no älä vaan mieti sitä enää, että sulle tapahtui tälleen. Niin eihän se nyt noin toimi, vaan sun täytyy itse tehdä se työ itsesi kanssa, tehdä sovinto sen kanssa, mitä on tapahtunut ja opetella elää jostain muusta kuin siitä menneisyydestä käsin, okei? Okay? Mutta se, että mitä toinenkin taso tässä on, että kun me ollaan siellä menneisyydessä, niin me aikamatkustetaan. Koska
meillähän on oikeasti vaan tämä hetki. Kun sä oot ollut lapsi, niin tai oikeastaan jos mietitään, niin sä oot ehkä oppinut ajattelee, jos sä oot yhtään samanlainen kuin mä. Jos sä oot yhtään semmoinen tyyppi, joka tykkää kaavoista, niin sä oot ehkä oppinut näkee, ja tälleenhän me muuten piirretään täällä koulussakin, elämä semmoisena niin kuin aikajanana. Tuli oikeasti hirveä flashback yhtäkkiä johonkin ehkä johonkin filosofian tunnille, lukioon tai jotain. Että siellä on se syntymä ja sitten se on se kuolema ja se on tämmöinen jana. ja että tässä on niinku aika tässä välissä ja että nämä tapahtumat tapahtuu silleen niinku jotenkin kronologisesti. Ja onhan niissä sinällään aikajärjestys, koska sun keho on vanhentunut ja sä oot kasvanut. Ympäristö on muuttunut. Mutta se, mitä oikeasti tapahtuu, on se, että sähän olet siis koko ajan sama ihminen. Kaikki asiat, mitä tapahtuu. Jos mietitään vaikka, että olisi hypoteettisesti ihminen, jos sä esimerkiksi oot syntynyt sun lapsuuden kotiin, sit sä vaikka jostain syystä, tai miksipä ei, ehkä näin on tapahtunutkin joillekin, sä asut siinä kodissa siihen asti, että sä kuolet. Sä et ikinä muuta pois, vaan sä oot siellä fyysisesti sen samassa talossa. Niin samalla lailla niin kuin sun kehossa säilyy sun lapsuuden kokemukset, sun nuoruuden kokemukset. Se sun lapsuus ja lapsi on sinä. Se on sun kokemus tästä maailmasta. Se ei niin kuin muutu. Se ei ole irrallinen osa susta, vaan se on sinä. Ja sitten taas jos miettii aikuisuutta ja sitä, kun sä oot vanha, niin sekin on sinä. Se ei ole tuolla jossain, vaan se on tässä. Koska sä koet sen näin niin kuin samalla lailla. Sä oot kokenut sun lapsuuden samalla lailla, kun sä koet nyt tämän hetken. Totta kai niin kuin mielikuvat ja aistit on erilaisia, mieli on erilaista, ajattelu. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti esimerkiksi sun silmät ja kaikki on samaa. Ne kokee tätä samaa, sun tunnekokemukset on samaa. Mutta se, että mikä meillä on, niin meillä on vaan tämä hetki tässä oikeasti koko ajan. Vaikka tuntuu siltä, että meillä olisi menneisyys tai meillä olisi tulevaisuus, niin meillä on vaan tämä yksi hetki, josta käsin me operoidaan. Ja me ollaan aikamatkustajia, koska meillä on kyky mennä meidän mielen avulla joko menneisyyteen tai tulevaan. Ja se, kun me matkustetaan sinne meidän menneisyyteen, niin me ei ole täällä. Ja tästä mä oon saanut esimerkiksi niin kuin ihan super hyvän, tai semmoisen, miten mä ehkä lähdin tätä ensimmäisen kerran ajattelee, oli kun mä tutustuin tähän mun nykyiseen kumppaniin. Ja sitten hän jotenkin niin kuin ehkä sanoi silleen ohimennen, että, niin kuin, että, jo, että kyllä mä kuuntelen kaikkea, mitä sulla on tapahtunut, mutta että älä niin kuin elä sieltä. Ja mä en oikein ehkä tajunnut silloin, mutta sitten kun mä olin mun rakkaan ystävän kanssa, sunnuntainoiden kanssa Lontoossa, niin mä sain käsiini Ram Dassin Be Here Now-kirjan, jossa tätä samaa asiaa avattiin. Ja sit mä olin mind blown. Ja sit mulla on vielä yksi kokemus, mutta mä haluan nyt lukea sulle ensin tästä kirjasta yhden otteen. Tässä siis Ram Dass tapaa, mä en osaa varmaan sanoa näitä nimiä, mutta koita saada ideasta kiinni. Eli hän tapaa ensimmäistä kertaa Intiassa tämmöisen henkilön kuin Bhagwan Das. Ja Bhagwan Das on siis henkilö, joka johdattaa Ram Dassin hänen oman gurunsa luokse, eli hänen suurimman opettajansa luokse, okei? Okay? Ja tämä Bhagwan, mä luen tämän täältä, odottakaas. Ja tämä nyt tulee tämmöisellä upealla ralli-englannilla puolittain, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa, koska minä sitten voin tehdä tästä myöskin vapaan suomennoksen. Okei, eli tässä kohtaa he ovat niin kuin matkustamassa. Ja tämä menee näin. Eli, and during these travels he's starting to train me in a most interesting way. He'd be somewhere and I say, did I ever tell you about the time that Tim and I... And he'd say, don't think about the past, just be here now. Silence. And I'd say, how long do you think we're going to be on this trip? And he'd say, don't think about the future, just be here now.
I'd say, "You know, I really feel grumpy. My hips are hurting." And he said, emotions are like waves. Watch them disappear in the distance of the vast calm ocean." He had just sort of wiped out of my whole game. That was it. That was my whole trip. Emotions and past experiences and future plans. I was, after all, a great storyteller. So we were silent. There was nothing to say. He'd say, "You eat this," or "Now you sleep here." And all the rest of the time, we sang songs. That was all there was to do. Or he would teach me asanas, hatha yoga postures. But there was no conversations. I didn't know anything about his life. He didn't know anything about mine. He wasn't the least but interested in all of the extraordinary dramas that I had collected. He was the first person I couldn't seduce into being interested in all this. He just didn't care. And yet I never felt so profound an intimacy with another being. It was as if he were inside of my heart. And what started to blow my mind was that everywhere he went, he was at home. Ja pointti sillä, miksi mä halusin sanoa tämän, oli kun tämä pysäytti mut. Että tarkoittaa se hetkessä oleminen. Ja se, että meidän ei tarvitse olla kiinnostuneita siitä, eikä meidän pitäisi olla hirveän kiinnostuneita siitä, mitä tapahtui aiemmin. Koska se on aina jotain, mitä me määritetään itseemme. Ja me harvoin määritetään sitä meidän menneisyyden kautta tapahtuvaa itseemme jotenkin niin kuin hyvin silleen niin kuin hedelmällisesti ajatellen meidän tulevaisuutta. Vaan se on enemmänkin sitä menneisyyden draamassa roikkumista. Ja mä tiedän, että siitä on ihan älyttömän vaikea päästää irti, koska me ollaan opittu määrittämään itsemme niin, mutta meidän ei tarvitsisi. Ja samalla lailla, jos miettii tuota tulevaisuuden sinää, niin et sä tarvitse sitä vielä. Se tulee kyllä ja se on jo sulla. Mutta se, että jos me ahdistutaan ja mietitään sitä tulevaisuutta, niin me ei olla täällä. Ja mä olin autossa Nikon kanssa ja mä sanoin jotain. Me puhuttiin jostain. Tai siis oikeastaan me oltiin hiljaa ja minä puhuin, mikä on aika tyypillinen asetelma. Me oltiin ajamassa Porista kotiin. Ja me oltiin ehkä siinä hiljaa. Mä puhuin jostain asiasta hetken. Nikko sanoi, että joo, okei. Ja mä olin taas hetken hiljaa, että mä puhuin seuraavasta asiasta. Ja sitten Nikko sanoi, että miten sä ajattelet noin paljon? Ja mä tajusin, että mulle se, että mä ajattelen ja mä koko ajan mietin jotain ja puhun jostain, on jotenkin niin kuin turvallisuutta. Se symboloi turvaa. Ja mä huomasin siinä hetkessä, että mun on tosi vaikea olla hetkessä. Mun on tosi vaikea luottaa siihen hiljaisuuteen ja mun on tosi vaikea pysähtyä. Ja mä päätin, että se on seuraava asia, minkä mä haluan oppia. Mä haluan oppia huomioimaan tämän nykyhetken, koska jos miettii tietoista tulevaisuuden luomista ja manifestointia, mikä tapahtuu myöskin kokonaan sun pään sisässä. Se tapahtuu siellä sun mielikuvissa ja siellä sun visualisoinnissa, se sun tulevaisuus. Niin se, että sä oot tässä hetkessä, sä luot sitä, mikä sulle kuuluu. Sä luot sitä polkua koko ajan, mikä sulle kuuluu, koska silloin sä et roiku tulevaisuudessa tai roiku menneisyydessä, vaan sä oot tässä. Ja siksi meidän olisi hirveän tärkeää oppia löytää se pysähtymisen lahja tästä hetkestä, jos me halutaan, että me ollaan linjassa itsemme kanssa. Ja sitä kautta mä uskon, että me löydetään se yhteys siihen korkeimpaan minään ja siihen niin sanottuun Jumalaan, siihen kantavaan voimaan, siihen voimaan, joka ohjaa meitä. Me löydetään se rauhasta ja me löydetään se siitä, että me opitaan pysähtyä ja huomaamaan, milloin me ollaan siellä meidän menneisyydessä kiinni tai siellä tulevaisuudessa, koska me blokataan silloin koko ajan sitä meidän omaa kehitystä ja me aikamatkustetaan pois tästä hetkestä. Ja silloin kun me ei olla tässä hetkessä, me ei olla oikeasti läsnä meidän ihmisille. Mä tiedän, että tämä on niin kuin esimerkiksi neuroepätyypillisille vaikeaa. On vaikea keskittyä. Ei ole ihmekään, että on vaikea keskittyä, kun tämä yhteiskunta on tämmöinen. Ei se ole sun syy.
Se ei ole sun syy ja sinussa ei ole vikaa. Se on vaan näissä malleissa ja näissä raameissa, mihin meidän kaikki yritetään tunkea ja sanoo, että pärjää ja jos sä et pärjää, niin sit sä oot epätyypillinen. Mutta se, että me opittaisiin olemaan niin kuin mahdollisimman hyvin tässä hetkessä, tekee niin hyvää oikeasti meidän mielelle, niille meidän manifestaatioille, meidän kyvylle rakastaa itseämme ja elämää. Ja me voidaan vihdoin päästä irti asioista, mitä kautta me ollaan määritetty itseämme aiemmin, esimerkiksi sieltä menneisyydestä. Ja mä sanon ja tiedän, että se ei ole helppoa. Se ei ole mulle helppoa nytkään. Se ei ole mulle nytkään helppoa. Se ei ole oikeasti. Mutta mä opettelen, koska mä tiedän, että tää on mulle vaikeata. Ja varsinkin miten vaikeata se mulle on yrittää pysyä tässä hetkessä ja luottaa siihen, että kaikki tulee, kun mä oon tässä. Ja mä en mieti huomista. Mä en mieti, mitä huomenna tapahtuu. Aiemmin mä mietin aina. Mietin aina sitä, mitä huomenna tapahtuu ja mitä mä voin huomisesta pelätä. Mutta mä tietoisesti esimerkiksi valitsen, että mä en pelkää. Mä oon tässä hetkessä ja mä tiedän, että huomenna tapahtuu hyviä asioita, koska mä tiedän, että mä luon myös sitä itse. Mä valitsen luoda huomiseen hyviä asioita ja mä valitsen katsoa tässä hetkessä, mitä tapahtuu seuraavaksi, koska mä luotan, että se vie mua kuitenkin eteenpäin. Siksi meidän on tärkeää pyrkiä olemaan tietoisia siitä, mitä me ajatellaan. Tietoisia siitä, että kenelle me esimerkiksi jaetaan sitä meidän menneisyyttä. Koska tuossa samassa kirjassa, tuossa Be Here Now, jonka mä muuten sanon, että siis kaikkien pitäisi lukea oikeasti, koska se on mindblowingly good ensinnäkin. Selittää asiat jotenkin niin upeasti ja se on visuaalisesti niin miellyttävä kirja ja ihana suositus. Mutta niin esimerkiksi tuossa samaisessa kirjassa puhutaan siitä, että kun sinä jaat sun menneisyyteen liittyviä tuntoja, niin te elätte molemmat samaa paranoiaa. You know? Esimerkiksi jos mä alan puhua sulle siitä, että ai kauheeta, kun nyt on tälleen ja näin ja hirveätä ja mulla on käynyt näin, tai sitten vaikka tästä nykyhetkestäkin, että miten paljon me voitaisiin laittaa ja miten paljon me laitetaan energiaa siihen, me kritisoidaan, että mikä kaikki on pilalla tässä hetkessä. Niin tuli mieleen se biisi pilalla, mutta off topic, anyway. Niin, että silloin kun sä puhut siitä, sä värähtelet tietyllä taajuudella, ja tästä samasta taajuusasiasta puhutaan muuten tuosta kirjasta myös, eli tää ei ole mitään bullshittia. Anyway, niin kun sä värähtelet tolla niin kuin NS-paranoian niin kuin taajuudella, ja sä kerrot asiaa itsestäsi pelokkaasti, niin se toinen vastaa sulle niin. Se toinen vastaa siihen sun paranoiaan, se vahvistaa sitä sun harhaasi siitä, kuka sinä luulet olevasi. Okei. Mutta mä toivon, että tämä avasi nyt jotain siitä, että miksi me ollaan aikamatkustajia, koska meidän mielen avulla me voidaan olla menneisyydessä ja tulevassa, mutta jos me halutaan luoda tietoisesti tätä hetkeä ja hyvää elämää ja tuoda ne meidän unelmat sieltä meidän niin kuin visioista tänne konkretiaan, meidän täytyy olla mahdollisimman hyvin hetkessä kiinni. Oppii lukea tätä synkroniaa täällä, mitä täällä on. Oppii lukea viestejä meidän ympärillä. Oppii lukea meidän tunteita. Ja se, että pääsee tuohon pisteeseen, on siis työn takana. Ja mä haluaisin puhdistaa myöskin siinä ehkä vähän semmoista yleistä mainetta just manifestoinnista ynnä muusta, että ihan kun se olisi sitä jotain taikauskosta ajattelua, mutta kun se ei ole. Ja me kaikki, ketkä ollaan opittu siitä vähän jotain, niin tiedetään se, että sen takana on ihan todella paljon tuskaa. Sen takana on todella paljon tuskaa ja kipua ja täytyy kokea se sielun pimeä yö ennen kuin sä ymmärrät, miten sun todellisuus toimii, miten sun ajatukset luo tätä todellisuutta. Koska se on ainoa tie ymmärtää. Esimerkiksi mulle itsellenikin, mulla on ollut tässä vaikeita aikoja, myöskin tuon jälkeen, mutta mä oon ottanut ne ihan eri lailla. Mulla on elämässäni tullut sellaisia haasteita, että mä en edes tiennyt, että niitä tulisi tämän tyyppisiä. Mutta anyway, se mitä mä kanavoin itselleni mun sisäisestä viisaudesta tai henkioppailta tai tuolta jostain, ihan sama mulle, mistä tuli. Mutta mä sain semmoisen viestin, että tämä kaikki tapahtui sen takia, että sä ymmärrät vielä niin kuin viimeisen päälle, että miten tämä maailma toimii.
Että sä ymmärrät viimeisen päälle, että miten ne sun ajatukset luo todellisuutta ja miten on niin tärkeää pyrkiä olemaan silti tässä hetkessä, vaikka tuntuu muka siltä, että kaikki ympärillä kaatuu. Ja että miten sä otat vastuun siitä, mitä sä tunnet. Koska silloin sä otat vastuun myös siitä, että minkälainen se sun tulevaisuus on. Ja sä voit luoda sinne hyviä asioita. Mä toivon, että te pystytte ottaa tämän silleen niin kuin lämpöisenä rakkauden osoituksena ja halauksena, koska se on taas, kuten aina, niin mun viestinnän tarkoitus. Valaa sulle uskoa siihen, että sä pystyt muuttaa sun elämää. Koska mä en puhuisi näistä asioista, jos mä en tietäisi, että tämä on oikeasti mahdollista. Ja jos mä en tietäisi, että tämä on mahdollista myös niille, ketkä on uskonut, että tämä ei olisi mahdollista. Koska mä oon ollut semmoinen ihminen. Mä oon kipuillut. Mä oon uskonut, että no vitut mistään manifestoinnista. Mä oon ajatellut, että tää on vaan ihan perseestä tää elämä. Mutta turns out, tässä on joku juju ja tässä on joku pointti. Ja koska mä haluan, että me kaikki voitaisiin olla mahdollisimman onnellisia, että me voitaisiin niinku löytää itsemme, koska mikään ei tunnu elämässä paremmalta kuin se, kun sä oot linjas itses kanssa, niin siksi mä halusin avaa myös tätä aihetta, vaikka tää voi olla ehkä hieman korkealentoista ja vaikeaa. Mutta kiitos, kun kuuntelit tämän jakson. Laita mulle ihmeessä ajatuksia ja pistä vaikka viestillä, että heräskö sulla jotain niin kuin kysyttävää, jotain, mistä sä oot ehkä, no mitä vaan, saa laittaa. Ja kuullaan ensi jaksossa. Muista, että sä oot ihan superupea tyyppi. Sulle kaikki on mahdollista ja se lähtee pienistä asioista, se lähtee pienistä huomioista, se lähtee pienten asioiden ja kaavojen tiedostamisesta. Ja esimerkiksi yksi asia tähän viikkoon, mitä sä voit lähteä harjoittelemaan, on se, että sä opettelet tunnistaa, että miten sinä aika matkustat sinne menneisyyteen tai tulevaan ja miten sä voit palauttaa itseäsi tähän hetkeen muistuttamalla ittees, että mä oon tässä. Mä oon nyt tässä. Mä oon tässä autossa, mä näen noi asiat. Mun keho tuntuu tältä. Mä äänitän nyt tätä podcastia ja sä nyt kuuntelet sitä siellä. Eikö se ole aika siistiä? Mut hei, kuullaan taas ensi jaksossa ja katsotaan mitä taianomasta ja ihme juttua silloin on luvassa. Kiitos kun oot täällä ja ollaan kuulolla. Moi moi! Clear visions.